Moikka. Tänään on täällä eduskunnassa ja kyllä vähän laajemminkin aika paljon kohistu ja kuhistus siitä, että perustuslakivaliokunnan sote-lausuntoluonnos tai ainakin osia siitä on vuotanut valiokunnasta ulos Ilta-Sanomien käyttöön. Tämä on aika historiallista. Mä oon ollut muistaakseni perustuslakivaliokunnassa 5 eri vuosikymmenellä, enkä muista, että vastaavaa olisi koskaan tapahtunut. Totta kai täällä eduskunnan omassa kuplassa ja vähän muuallakin kysellään, että kuka on vuotanut. En lähde ketään henkilöä syyttämään. Meillä on syyttömyyden olettamusteoria, enkä tietystikään tiedä, kuka on vuotanut. Mutta ehkä sen verran voi sanoa motiveista, että kun tämän vuodon yhteydessä on annettu ainakin sellaisia kappaleita, jotka on aika kiistanalaisia ja joihin valiokunnassa ehkä tulee vielä muutoksia valiokuntakäsittelyn kuluessa. Ja kun tämän vuodon yhteydessä on korostettu, että nämä kappaleet tai nämä ajatukset perustuvat perustuslakiasiantuntijoiden näkemyksiin, niin kyllä minulle henkilökohtaisesti on tullut sellainen vakaumus, että vuodon motiivina on ollut se, että vuodetaan tietyt kiistanalaiset asiat julkisuuteen keskeneräisinä, jotta valiokunnassa niillä, jotka haluaisivat niitä ehkä muuttaa, ei olisikaan sitten kanttia tehdä sitä. No, itse en usko, että tämä vuoto ja tämä mahdollinen motiivi vaikuttaa valiokunnan työskentelyyn, ja ainakaan minuun se ei vaikuta. Jos mun mielestä joku kappale tai joku kohta lausunnossa ei ole kohdallaan, niin totta kai pyrin valiokunnassa sitten sitä muuttamaan. Tässä on ollut aika jopa koominen toinenkin mediaan liittyvä perustuslakivaliokunta-asia. Nimittäin samana päivänä tapahtui 2 otsikkoa. Tässä näin. Toisaalta siis Iltalehti väittää, että Zyskowicz on ruvennut jarruttamaan valiokunnan sote-lausunnon valmistumista. Ja toisaalta taas saman päivän Uusi Suomi kirjoittaa, että Zyskowiczin toive ei toteudu, koska valiokunnan lausunto ei valmistu tällä viikolla. No, puheet siitä, että kokoomus tai minä oltaisiin jostain kumman syystä ruvettu jarruttamaan valiokunnan käsittelyä, ovat tietysti täyttä hölynpölyä. Ja kun mediassa kerrottiin, että tämä asia on herättänyt keskustan ryhmässä hämmennystä, niin ei tarvitse olla lainkaan hämmentynyt kuin korkeintaan siitä, että tällaista väärää tietoa levitetään. Sen sijaan on ihan selvää, että perustuslakivaliokunta tekee aina ja myös tässä yhteydessä huolellista työtä ja käy sen lausuntoluonnoksen, jonka neuvokset ovat pohjaksi kirjoittaneet, tarkkaan läpi. Ja ainakin minulle on hirveän paljon tärkeämpää se, mitä perustuslakivaliokunta lausuu ja josta myöhemmin tehdään valtiosääntöoikeutta, kirjoitetaan kirjoja, joissa tulkitaan perustuslakivaliokunnan lausuntoja. Tämä on hirveän paljon tärkeämpää kuin se, milloin ensimmäiset maakuntavaalit pidetään. Pidetäänkö ne lokakuussa vai pidetäänkö ne joskus toiste? Mitä sitten tulee koko tähän sote-uudistukseen? Niin kokoomukselle tärkeintä on tämä uudistus, kansalaisten palvelut paranevat, saatavuus paranee, yhdenvertaisuus paranee. Tämä on koko homman clou ja valinnanvapaus on siihen yksi väline. Ja näin ollen niille, joille tämä maakunta on kaikkein tärkein, koska sote tarvitsee toteutuakseen jonkun organisatorisen pohjan, niille olemme sanoneet, että ei tule mitään maakuntia, ellei tule sotea. Eikä tule mitään sotea, ellei tule valinnanvapautta. Ja tämä kokoomuksen lähtökohta on edelleen voimassa ja pysyy voimassa. Siinä mielessä nämä 2 asiaa, maakunta ja sote-uudistus, ovat paitsi teknisesti, niin myös poliittisesti naimisissa keskenään. Tämä tällä kertaa. Moi! Be.